Ymmärrätkö mitä mä tarkoitan? Tässä nostaa pikkasen ylös, sitten pystyy tekemään tätä kääntöä. Esimerkiksi helpoa tähän näin. Ja sitten se, että mikään ei estä minä alas. Ruvetaan kääntämään. Käsellä on jäljellä pienessä paljon. Ylös. Nousee samaan aikaan. Tää on vaarallisempi, mutta se vaatii sen, että on kädet hallinnassa. Full tyrkki sotolte. Toinen käsi paina tuohon noin jalka. Mä kätens kättä. Katsotaan, kun teette näitä, niin katsokaa missä teidän kontaktipistoa. Mitä te olette tekemässä. Tän teette.